Hyvää iltaa urheilusta. Suomalaisilla oli eilen yleisurheilun EM-kisoissa kahden mitalin juhlailta. Ensin Topi Raitanen juoksi EM-kultaa 3000 metrin esteissä. Heti perään Kristiina Mäkelä nappasi kolmiloikan EM-hopeaa uudella SE-tuloksella. Vuonna 1972 Lasse, Pekka ja Tapio tuulettivat mitalia Münchenissä. 30 vuotta myöhemmin saman tempun teki Janne Holmeen maratonilla. Ja nyt 2022 Münchenin sinivalkoinen kestävyysjuoksun taika kosketti Topi Raitasta. Ei tämä Saksa nyt niin paskamaa olekaan, mitä joskus on sanottu. Että hieno stadion ja ennen kaikkea olla ilo jatkamassa niitä kestävyysjuoksun perinteitä. Raitanen dominoi 3000 metrin estejuoksua alusta lähtien. Hän määritti vauhdin itselleen sopivaksi ja iski lopussa. Raitanen johtaa! On juoksut Euroopan mestaruuteen! Suomalainen kestävyysjuoksija on Euroopan paras! Topi Raitanen, EM-kultaa! Vesesteen jälkeen ajattelee, nyt saa olla kyllä kova kaveri, jos takaa tulee ohi. Ja hetki ajattelee, että kauanko pitää juosta, että voi kerran tuulettaa, mutta oli kyllä hieno hetki. Voiton jälkeen Raitanen lähti kunniakierrokselle ja sai lennossa halaukset suomalaisilta kolmiloikkaajilta. Mitalienergia tarttui. Sellainen voimahallis, se tuli justiin ennen sitä pitkää loikkaa. Heti halauksen jälkeen Kristiina Mäkelä loikki uuden Suomen ennätyksen 14.64 ja nappasi EM-hopeaa. Lähtevät loikat ja tulee pitkälle! Tulee ihan tajuttoman pitkälle! Kristiina Mäkelä! Eka kerta pallilla ja Suomen ennätys, niin kerrankin se tuli oikeaan aikaan ja se on ihanaa. Ja sitä ihanuutta riitti vaikka kuinka ja paljon. Miesten 20 kilometrin kävelyssä paras suomalainen Joni Hava oli 13, kahden minuutin rangaistuksesta huolimatta. Jerry Jokinen oli 20 ja Jaakko Määttänen 24. Kilpailun voitti hallitseva Euroopan mestari Espanjan Alvaro Martin. Naisten kisan ykköseksi käveli Kreikan Antigone Rizpiotti, joka saavutti Münchenissä tuplamestaruuden. Enni Nurmi oli 15 ja Venla Laiho 20.